Morjesta. Sitä oltais Vätsärissa taas. Tällä kertaa onkin semmonen backcraft-reissu ja tavoitteena on lähteä tonne isolle Rovijärvelle päin. Ja me ollaan tällä hetkellä Sollomusjärvellä, mistä me mennään Patsikotajärven ja Pahtareikäjärven kautta Tuulijärvelle. Ja siellä ollaan varmaan ensimmäinen yö ja Tuulijärveltä sitten isolle Rovijärvelle. Sieltä mennään sitten Pikku-Rovijärvelle. Sieltä tonne Rautosenkurun alapuolella olevalle Hauiksen muotoiselle järvelle. Ja loppujen lopuksi meillä on tavoitteena mennä Äälisjärven kautta sitten Surnujärvelle. Ja loppureissu onkin sitten ihan auki vielä, että mitä tehdään. Mukana on toi Joona, mikä on parilla vanhemmalla videollakin ollut mukana. Ja se vuokrasi backcraftin tuolta Ivalosta, niin meillä molemmilla nyt sitten mukana kumiveneet. Tavoitteena on saada kalaa ja syödä hyvää ruokaa ja nauttia erämaan tunnelmasta. Se on seuraavaksi viikoksi luvannut vähän viileämpää keliä. Täällä on tälläkin hetkellä alle 10 astetta lämmintä, eli oletettavissa on, että ei tule mitään aurinko-ottokelejä ainakaan. Että meillä on vaatetta mukana sen verran, että eiköhän me pärjätä. Mutta ei siinä. Tervetuloa mukaan tälle seikkailulle ja lähdetään jatkamaan matkaa. Täytyy olla takareidet niin jumissa, että täytyy kurottaa kunnolla. Joo. Ahasta on näitten kenkien kanssa. Nyt olisi backcraftit laskettu vesille ja lähdetään eteneen kohti sitä Tuulijärveä. Katsotaan kalastellaanko vielä tässä, kun tätä tavaraa on vielä näin reissun alussa niin paljon, että aika hankalaksi menee, kun joku hauki tulee tähän tappelemaan. Ja nämä kaikki kamaat on tässä. Niin. Katsotaan. Kyllähän meillä tässä aikaa on, että 10 päivää on suunniteltu tälle reissuun. Tässä onkin heti alkuun sitten sopivasti muutama tommonen maaylitys. Eli me tehtiin silleen nyt, että me tuohon Semekurtalle jätettiin auto ja mahdollisimman lyhyt kävely, että päästään vesille. Ja tämähän on sitten huomattavasti kevyempää jo mennä näiden tavaroiden kanssa. Niin valittiin sitten mieluummin tämmönen, vaikka joutuu tekemään noita ylityksiä tässä. Pääsee kuitenkin loppujen lopuksi helpommin. Itse asiassa tää onkin se Sollomusjärvi. Tuo mitä me äsken vedeltiin tossa, niin tuo oli vaan Sollomuslompolo. Tuli myös melkoinen puuska äsken. Tuli oikein kunnolla ja mennä vähän rakeita sataa, mutta meni ohi ja nyt on taas melkein tyyntä. Huomiseksi on luvattu vähän tuulisempaa keliä, niin me pyritään tänään tehdä nyt ekana päivänä vähän pitempi matka, että olisi hyvä, jos päästäisiin Tuulijärvelle asti. Tai jopa Tuulijärven toiselle puolelle. Huomenna voi sitten kävelle edetä ja keskittyä vaikka rannoilta kalastamiseen tai jotain muuta tehdä. Mutta sillä, että tänään päästäisiin kuitenkin mahdollisimman lähelle sitä erämaan rajaa. Mitä? Onko kiinni? Mitä sieltä tulee? Joku pieni. Iso on. On? Oho. Ensimmäinen kala. Oi. Miten iso se on? On se aika. Ennätysahve. Ei saa. Oh. Tänään syön kalaa. On se iso. Huhhuh. Ai se on pakko itsekin ruveta uistelemaan kerta täällä. Muut vetelee tommosia 35 senttisiä ahvenia. Kunnon aallokko alkoi. Ei helkkari.
Ja vastainen aalto. Pärskyy tähän vaattiin oikein kunnolla sisällä tuota vettä. Ruokatauko ja tultiin Sollomusjärven tänne pohjoispäätyyn ja täällä on nyt sitten melkein meidän näköetäisyydellä on se autiotupa, mutta sinnehän me ei mennä, koska me vältellään ihmisiä. Me jatketaan Pikkulampia pitkin ylöspäin. Ei ne ilmat pysy siellä. Tuonne pitäisi mennä toiseen päätyyn. Uskomatonta kyllä miten toi tuuli käyttäytyy tällä, että tuolla toisella puolella tuuli ihan hirveästi ja meni oikein luihin ytimiin se kylmyys. Tällä puolella on ihan tyyntä, ei tule yhtään. Tuli oikein semmonen lämmin aalto, kun tuli tänne puolelle. Aivan kirkasta vettä, peilikirkasta vettä ja hiekkarantaa. Kyllä kelpaa. Siinä tulikin semmonen kohta tässä järvien välissä, että ei päästykään menemään, että piti kantaa. Siinä oli tommonen pieni vesiputous kautta koski. Koski, että tää tippui kyllä aika paljon tää vesi täältä Pätsikotanjärveltä tonne alemmalle järvelle. Vähän aikaa tässä ihmeteltiin ja nyt lähdetään menemään kohti Tuulijärveä ja tuossa on matkalla vielä semmonen vähän jyrkempi ylitys, ainakin mitä mä oon ennakkotietoja saanut, niin se on sitten jo semmonen, että voi vähän hapottaa. Saa nähdä. Jos hyvin käy, niin mennään sinne Tuulijärvelle tänään, mutta mennään kyllä täysin niinku fiiliksen mukaan. Keli on tosi hyvä nyt, että paistaa aurinko kirkkaalta taivalta. Mutta silti on jotain vaan 3-4 astetta lämmintä, että ei mikään kesäkeli kuitenkaan. Mutta hyvä melontokeli. Kello on kohta tosiaan 10:30, niin kohta voisi olla hyvä aika jo ruveta pistämään leiriä kasaan ja ruveta tekemään ahventa, mikä Joona sai aiemmin. Voisi sinne hetken aikaa nauttia vielä tästä kelistäkin niin kuin ihan tekemättä mitään. On tuo kyllä semmonen mordori, että mitenhän tuosta päästään yli. Ei jumalauta. Aikamoinen kantaminen oli noitten kaikkien kamojen kanssa tuolta yli, mutta
Kyllä sekin saatiin maaliin, kunhan vaan jakso kantaa häntillisesti. Nyt vedetään tämmönen pikkulampi, mikä on täällä kukkulan päällä. Ja sitten seuraavana tulee se Pahkareikäjärvi ja me vedetään vielä se läpi ja sitten jäähän siihen Tuulijärvelle. Alkaa vähän jo väsyttämäänkin. Kello on jo varmaan 12 paremmalla puolella kohta. Aivan tyyntä täällä, että täällä ei tuule yhtään. Mä veikkaan, että kun päästään Tuulijärvelle, niin siellä jo tuulee jonkin verran. Kello on 3 ja ukot on nimittäin pikkasen väsyneet tällä hetkellä. No siirtymät noiden järvien välillä on ollut aika raskaita. Että pitää antaa kyllä propsit kaikille, ketkä kanoittaa ja roudaa noin välimatkat. Että tuollainen backraftikin, missä on tavaraa sisällä, niin se on aika ilkeän painava kantaa varsinkin itekseen. Mennään vähän roikkua siitä keskeltä, niin tosi raskas. Ei oo hyvä. Mutta nyt me syyään vihdoinkin. Joona laittaa tuossa kalaa ja leivitetään se ahven ja vähän perunamussia kylkeen. Ja kyllä se siitä. Sitten paneellaan nukkumaan. Huomenna nukutaankin pitkään, nimittäin luvannut semmoista keliä taas, että ei oo kyllä yhtään väliä, vaikka nukkuskin pitempään. Kolme kautta 5. Ihan hyvät maut. Hätäisesti tehty. Joo, nyt on syöty. Ei autatko mennä nukkumaan. Laitettiin teltta tämmösen pienen kukkulan päälle, mitä näitä täällä Wätsärissä niinku riittää. Että tästä kun ympärille katsoo, niin tossa on toinen kukkula. Tossa on toinen kukkula. Tuolla on 2 kukkulaa. Ei kyllä näy siihen kunnolla, mutta kukkula piisaa. Nyt nukkumaan ja aamulla sitten viisaampina. Uuteen päivään. Ei muuta kuin öitä. Huomenta. Kello on 4 nyt. Joona nukkuu tuolla vielä. Hirveätä tuulta ollut koko aamu. Aina kun on herännyt yöllä, niin juman kautta mikä tuuli. 13-14 metriä sekunnissa. Nyt on vähän laantunut tää tuuli. Mä tässä mietin just, että mitä hän pitäisi tänään tehdä. Että lähdetäänkö me etenemään jalan vai meloen? Se olisi hyvä, että pääsisi ees sinne Tuulijärven toiselle puolelle. Tai jopa Rovijärvelle asti. Mutta tässä tuulessa me ei välttämättä kyllä lähdetä ainakaan Tuulijärveen ylittämään. Täällä on niin kylmäkin. 6 astetta lämmintä nyttenkin. Hyvää juhannusta vaan kaikille. Ohoja. Tuossa aamupalat ja aamukahvit vedelty ja kello on kohta 6:30 illalla. Me lähdetään vetämään tosta yli tonne vastarannalle ja siellä onkin sitten se Tuulijärvi pienen ylityksen jälkeen. Niin tuulikin tyyntyi mukavasti, niin pitäisi päästä aaltoja pitkin vastarannalle oikein kivasti. Tänään olisi tavoitteena, että päästäisiin isolle Rovijärvelle asti ja siellä sitten oltaisiin seuraavat pari yötä. Niin siitä on hyvä lähteä. Ja tänään pitää myös
yrittää aloittaa tuo unirytmin korjaaminen, ettei tää jatku ihan tälleen samalla lailla. Eihän tässä ole mitään mieltä. Nyt oltais Tuulijärvellä. Maisema vaihtui heti. Iso tunturia ja iso kallioseinämää ihan vieressä. On kyllä sinistä vettä, me varmaan heitellään tässä hetken aikaa. Lähdetään sitten vetelemään noita rantoja pitkin tuonne toiselle puolelle. Kello on jo 7:30, niin en tiedä moneen asti meillä tänään menee, että me päästään perille, mutta turhaan tässä nyt mitään stressiäkään ottaa, kun ei väsyytäkään vielä, kun nukkuu 11 tunnin yöunet. Otetaan nyt sitten näiden maisemien ja harmaan juhannuksen kunniaksi tämmöstä Bastion de Sventsiä, vähän punaviiniä. Joonalla kävi tuossa äsken hauki kiinni. Jotainhan se haukikin täällä syö, niin pistetään Esko vetämään ja lähdetään meloskelemaan rantoja pitkin tonne toiselle puolelle. Tossa on tommonen hyvänäköinen kallioseinämä, niin siinä varmaan syvenee aika nopeasti hen vieressä, niin uistellaan siitä vierestä. Katsotaan, jos sieltä nappaisi joku herkkupala. Siinä se nyt ois sitten. Pätsärin erämaa toi raja. Kohta ollaankin tästä eteenpäin erämaa alueella virallisesti. Hyvää juhannusta. Hyvää juhannusta. Tässä olisi tosiaan tämmönen noin 1,5 kilometrin mittainen patikointi, niin pääsee vähän reippailemaankin tuon kaiken melomisen jälkeen. Keli ei näytä parantuva ollenkaan, mutta melkoinen tuuli alkoi tuossa Tuulijärven. Onko tää nyt sitten itäpuolella, niin oletettavissa on, että tuossa Rovijärvellä ei sitten tuulisi niin paljon ja saatais leiri suojaisan paikkaan. Pääsis siihen sitten istumaan iltaa ja viettää juhannusta ja senhän kruunaisi vielä semmonen joku jalo kala, minkä sieltä järvestä saisi nostettua. Eikö se on nyt kiinni joka puolella? Oh, joo. Se on hyvä. Nyt olisi leiri pystytetty ja
löytyi hyvä paikka täältä Ison Rovijärven länsipuolelta. Ja tässä olikin joku aikaisemmin jo ollut, kun oli nuotiopaikka ja telttasaunameininkiä ja muuta. Mulla on ruokana Tex-Mex-pataa ja sitten mä laitan sitä tonne tortillalettujen väliin. Ja asennusoluena leirin kunniaksi korveen kutsun tommonen Nepa New England Pale Ale. Vedellään nää tästä naamariin ja lähdellään sitten kalaa. Että tuuli nyt tyyntyi, niin voi olla hyvät tilaisuudet saada kala. Ei tuu pöpöi. No. Käytiin tuossa kalassa, mutta eihän siellä ollut elokaa. Kello on nyt jo 3, niin varmaan täytyy mennä nukkumaan ja huomenna sitten herätys, että saa korjattua vähän sitä rytmiä. Ei väsyttäisi vielä kyllä ollenkaan, että täällähän on kirkkaampi keli nyt kuin kertaakaan tänään päivällä. Huomenna todennäköisesti sitten lähdetään skouttaamaan toista leiripaikkaa ja samalla sitten kalastamaan. Kyllä tekee hyvää olla täällä. Nyt voi sanoa, että ollaan erämaassa. Kohta kiehaa. Kuuluu jo sihinä. Tää on hyvä keino säästää kaasua. Ota. Kato. Kieha. Oi, kun painaa yli. Olisiko tässä jotain? Oo. Niin jää noita kökkäreitä tuohon. Joo. Se kiehuu tasaisesti. Ei tuu tuommoista tulivuoriefektiä. Ui. Aika paksu kerros sitä. Oi. Tää on taiteen laji. Oo. Tämmöisellä vielä. Niin jo. Annulla helpompaa. Niin jo. 10 soi herätys ja herättiin siihen oikein hyvin, että nyt saatiin käännettyä tuo unirytmikin. Joona keitteli tuossa meille nokipannu kahvit. 4 kertaa kiehautetut kahvit. Oikein hyvät oli, nautiskeltiin tuossa niistä. Ja täällä on aika rauhallinen keli nyt, että aika lämmin. Mä veikkaan, että nyt oli 10 astetta lämmintä. Tänne on tullut ötökkää ilmaan. Se voi meinata sitä, että kalaakin syö illalla ja päivällä paremmin. Ja muutenkin ei tuule yhtään. Ja no pilvistä on, mutta se ei haittaa kyllä niin kuin näissä olosuhteissa. Me ruvetaan pistämään kohta leiriä kasaan ja me siirretään leiri tonne toiselle puolelle tätä Isoa Rovijärveä. Jos huomenna on huonompi keli, niin me päästään sitten kävelemään jatkamaan matkaa tarvittaessa. Niin tehdään tämmönen taktinen siirto tähän heti alkuun. Kaikille näppäimistösankareille sitten siellä, että niin kovasti kun aina kirjoittelette sinne kommentteihin, että meikäläinen jättäisi näitä tölkkejä tänne luontoon. Tai että tulikohan tölkit nyt takaisin. Sun muuta vinkumista, niin mäpäs kuvaan tän videon loppuun, kun näytän sitä mun roskapussia, kun siellä on ne kaikki tölkit, mitä mä tänne on tuonut, niin ne on tuotu myös pois. Täältä löytyy tosiaan tämmösiä ryönnäkasoja joka kerta, kun täällä käy. Näistä pitäisi vinkua. Ei mun tölkeistä, mitkä mä tuon pois. Tommosia kaatopaikkoja, mitä täältä löytyy, niin
noista pitäisi vinkua. Ja mä voin kertoa, että noita ei olla tuotu rinkalla tänne. Noita on tuotu tänne lentokoneella. Tosta on tänäänkin mennyt jo aamulla kun herättiin, niin parin tunnin aikana 4 kertaa vesitasoa jonnekin tonne pienelle Rovijärvelle päin. Niin sanon vähän vaan, että tommosia määriä lasipulloja tänne ei kukaan rinkassa jaksa kantaa. Että en syyllistä kaikkia, jotka tulee tänne lentokoneella, mutta sitä vaan, että lopettakaa se kommentointi ja vininä siellä mun kommenteissa. Tänään on suuret odotukset kalansaanninkin suhteen. Ensimmäinen päivä, kun on oikeasti hyvää keliä, täällä on lämmin. Mulla on itse asiassa vähän kuuma jopa tällä hetkellä. Viime kerrallahan täältä tuli se mittataimen. Niin tiedossa on, että täällä ainakin on taimenta täällä järvessä. Katsotaan mitä sitä tänään tulee. Jos ei muuta tuu, niin kyllä haukikin kelpaisi. Leivittäisi sen ja sitruunaa päälle. Niin kyllä on ihan bueno ruoka sekin. Tulee nostalginen olo. Muistoja viime vuoden Vätsäristä. Ai saatana. Tää on kyllä... Niin se varmaan on, että... Ensimmäinen erämaa. Ei unohdu ikinä. Mulla on vähän semmonen kutina, että tänne on aina yhtä hyvä palata. Hienosti näkyy tuo rovipää tuossa meidän eessä. Kyllä tyynty tähän. Ai et. Joonalla on kala. Alamittainen taimen. Päästään takaisin. On täällä kala. Ensimmäinen taimen. Kyllä. Harmi, kun oli vähän pieni. Löytyi hyvä leiripaikka tästä Solaan alusta, mikä menee tuonne Rautasenkurulle päin. Laitettiin tuohon teltta pystyi. Me lähdetään nyt kalaa. Lähdetään tsekkaamaan niitä seutuja, missä mä olin pikkuveljen kanssa viime kesänä ja saatiin sieltä se mittataimen. Oliko 51 senttinen vai 52 senttinen. Lähdetään katsomaan, josko sieltä tulisi lisää. Joonahan sai tuossa äsken se alamittaisen taimenen, niin nyt saatiin ainakin jo tämmönen kalakosketus. Tiedät, että tässä on kalaa. Vedellään sieltä sitten rantoja pitkin tänne päin ja illalla lähdetään menemään tuota Solaa pitkin backrafteille ja kalastellaan sitä. Huomenna sitten vasta lähdetään sinne Hauiksen muotoiselle järvelle ja Rautasenkurua kohti. Joona nappasi mittataimenen. En saanut videolle sitä. Oli semmonen taistelu, että nyt mitataan toi, mutta varmasti on mitoissa. Heittokoho otti kiinni. Ai saakeli.
pitkään rakenneltu ennen reissua, saakeli. Kovaan työn tulos. Ei saakeli. Taataan se. Oi. Just mitois. On se komea kala. Mehän koluttiin se monttu läpi siitä niinku kaikilla pikkulipoilla kokeilin vaapuillakin. Mehän jäätiin siihen, kun me nähtiin, että siinä joku käy pinnalla syömässä. Niin varmaan vartti-puoli tuntia niin kun sitä koluttiin sitä läpi, kunnes sitten Joona laittoi heittokohon kiinni. Ei se siihenkään ottanut heti, mutta sitten kun otti, niin kyllä muuten otti. Vähän ärsyttää, kun mä kuvasin sen omasta mielestäni, mutta niin kuin kamera koko ajan kädessä ja toisella kädellä mä haavitin sitä. Olisi tullut hieno matsku kyllä siitä, kun se oli melkoinen taistelu. Hyppi oikein siinä pinnalla kunnolla. Ja enpä kuvannut. Oi. Rahman kannattaa olla varovainen. Oli niin isot fileet, että jouduttiin vetää 4 osaa. Sillä on hyvän näköistä punalihasta. Kyllä hyvältä näyttää. Joo. Maestro itse ottaa ensimmäisen taimenen kunniaksi vähän viskiä ja ensimmäisessä myös taimen herralla. Kyllä tuli hyvän näköistä settiä. Otetaanhan nyt siitä. Kyllä lohkee liha. Oo. Kyllä on maineensa veroinen. Menee tuon savumaan kanssa oikein mukavasti. Nyt olisi taimenet vedetty naamariin ja pakko kyllä sanoa taas, että yksi parhaimpia eräruokia, perunamuussi ja taimen. Tuli tuossa mieleen taimenta syödessä, että viime elokuussa, kun se minkä mun pikkuveli sai sen taimenen, niin sehän oli muistaakseni sentin 2 pitempi kuin tuo. Niin tuo oli kyllä isompi kuin se, että paljon isommat fileet. Että jos olisi puntari mukana, niin olisi mielenkiintoinen ollut tietää, että paljon tuo körjäläs oikein paino. Mutta me laitettiin tässä nyt kamat kondikseen ja ollaan valmiita nyt melkein nukkumaan, mutta me käydään vielä vähän haravoimassa tuota rantaa, koska siellä näkyy vähän aikaa sitten pintakäyntiä. Niin haaveillaan, että jos sieltä tulisi vaikka harjusta tai jotain muuta, niin päästäisiin testaamaan tuota kraavattua harria. Olisi aika kova aamupala. Mutta katsotaan, jos sieltä ei nyt mitään tuu, niin nähdään sitten seuraavan kerran aamulla. Sunnuntai-aamu herätty. Aamulla vähän satoi, niin jouduttiin laittamaan tarppi tähän suojaksi kamoille. Ja äsken laiteltiin tuossa leiriä vähän kasaan ja ollaan kohta niin kuin lähtövalmiuksissa. Aamupalana oli tänään tortillaa. Ihan hyvä ja helppo aamupala. Ja pitää kyllä keksiä siihen joku lisuke, että siitä saa vielä vähän paremmat. Vaikka kuivattua sipulia tai jotain, niin voisi olla aika hyvä. Kohta lähdetään kohti Hauiksen muotoista järveä ja tästä nyt on useampi kilsa siihen, mutta meillä on myöntäinen tuuli tänään, niin pitäisi taas olla aika helppo matka niitä ylityksiä lukuun ottamatta. Että oliko 3 vai 4 ylitystä tuossa matkalla.
Eilen meni kanssa joku backcraftilla tosta meidän vierestä, mutta kierti vähän kauempaa eikä tullut moikkaamaan, niin ei tiedä minne se oli menossa. Että se voi olla, että tänään törmätään vielä tähän samaan kulkijaan myöhemmin. Myötätuuli, niin tää tuntuu kun menis virtaavaa jokea pitkin. Aika hyvää kyllä. Tästä tulee hyvä päivä, lukuun ottamatta noita pieniä sadekuuroja. Se on se Hauiksen muotoinen järvi kuitenkin omasta mielestä yksi hienoimpia paikkoja täällä Vätsärissa, missä on käynyt. Niin sinne on mukava mennä tällä kertaa. Ehkä vähän paremmissa merkeissä kuin viime kerralla. Viime kerralla oli aivan jumalaton myrskytuuli ja hirveän rankka päivä takana, kun mentiin sitä Kurun itäpuolta pitkin Pikkuveden kanssa. Tällä kertaa lähestytään niin sanotusti vesiteitse Hauiksen muotoista järveä. Nyt oltaisiin tultu molempien ylityskohtien yli, että tuolla olikin jonkun leiri, niin piti siitä hiipiä ohi, kun vaikutti vähän siltä, että siellä vielä tyypit nukkuu. Nyt ollaan tässä pienellä Rovijärvellä ja tästä lähdetään jatkamaan matkaa kohti Hauiksen muotoista järveä. Aika hieno, täysin uusia maisemia mullekin. Kohta käännytään oikealle ja siellä on taas tulossa pari ylitystä. Pienemmille lampareille ja sit ollaankin jo melkein siellä Hauiksen muotoisella järvellä. Se ylityshän meni helposti. Nyt ollaan näillä nimettömillä pikkulammilla, menee tämmönen lampi ja jono sinne Hauiksen muotoiselle järvelle kautta lammelle. Toinen ylitys tehty. Seuraava ylitys onkin sitten vähän haastavampi, mutta eiköhän myös siitäkin selvitä. Sen kun vaan noustaan korkeammalle koko ajan ja vähemmän tuuliselle alueelle. Joo. Ei muuta kuin uudelle kierrokselle. On tuo suht kovaa tuo maa. Ei kyllä oo. Aika mutosta. Mutta kyllä tästä päästä. Siitä sitten vaan kantoon, niin vähän ei tiedetä vielä, mitä ton takana on. Kohtahan tuo selviää. Kyllä. Toisiksi viimeinen kanto. Kolmannes viimeinen lampi. Vielä on yksi lampi, mikä pitää meloa ja välissä lyhyt siirtymä. Ja sen jälkeen lyhyenkin kamaat reppuun ja kävellään viimeinen kilometri. Melkoista touhua tää lampehyppely, varsinkin kun nämä lammet on näin lyhyitä. Että 10 minuuttia saat meloa ja sit pitää jo ruveta valmistautumaan maihin nousuun. Oho. Kyllä musta tuntuu, että kun päästään leiriin, niin ollaan ansaittu huikka. Ehkä jotain miestä vahvempaa. Viimeinen järvi. Tää onkin tuttu paikka. Viime kesältä myös. Tästä lähdettiin semmoista kuivunutta jokea pitkin. Semmoiselle nimettömälle järvelle tuonne Ylängön.
Täällä on ötökkää kyllä paljon enemmän, kun täällä ei tuule yhtään. Katsotaan, alkaako illemmalla syömään kalaa pinnalla. Enemmän kuin muissa paikoissa aikaisemmin. On kyllä ollut hieno päivä tänään, että tän on nähnyt ihan uudella tavalla. Uusia ja vanhoja maisemia. Absurdi olo olla täällä Backcraftilla menossa eteenpäin. Ketään muita ei ole näkynyt sen leirin jälkeen siellä isolla Rovijärvellä. Kyllä oli rankka reissu. Siinä mielessä, että joutui kantamaan jonkin verran noita kamoja, mutta nyt sitä ollaan täällä ja ei voisi kyllä olla enempää tyytyväisempi. Mulla oli gutti tästä meidän leiripaikasta ja se osoittautui hyväksi. Vieressä menee Pätsärin kuuluisa Liukumäki ja aivan Peilityynijärvi. Kyllä nyt kelpaa. Hauiksen muotoinen järvi. Laitettiin leiri kasaan ja nyt on aihetta juhlaa, niin Joona ottaa tuossa vähän 3 leijonan savuviskiä ja meikäläinen starttaa leiriasennuksen kunniaksi tämmösen korvenkutsu Wild Raspberry Wheatbeer. Ja perunamuusia ja jauhelihaa lounaan. Tai tää ei ole illallinen oikeastaan, mutta tarppikin asennettiin väärinpäin. Tuuli tempasi se heti tuosta irti, mutta ei anneta pikkujuttuja haiteta. On kyllä hieno paikka. Täällä ei ole ketään muita tällä hetkellä, kun ei näy eikä kuulu mitään. Kohta täytyy varmaan lähteä kalalle. Tuossa kävi pintomassa jonkin verran tuossa eessä, mihin nähdään tuosta leiristä. Niin kyllä täytyy lähteä kokeilemaan, jos tulisi illaksi vielä kalaa. Saa nähdä, muuttuuko tässä vielä suunnitelmat, kun jos huomenna on hyvä keli, niin voi olla, että jäähän tähän vielä toiseksi yöksi. Ja varsinkin, jos tästä tulee kalaa. Mutta se selviää huomenna. Nyt on kyllä hyttystä todella paljon. Aurinko rupesi paistaa ja tuuli loppui kokonaan. Ja ei pääse tässä järvelläkään eroon näistä ötököistä. Ensimmäistä kertaa on Lapissa silleen, että on oikeasti näitä hyttysiä. Onneksi varauduttiin tämmöisille hyttyskaavoille. Ei muuten olisi aika hankalaa oleminen täällä. Käsistä ne saa helposti pois, mutta nyt ne ei pääse niskaan eikä mihinkään korvaan tai poskeen. Niitä on siinä kamerassakin. Katsotaan, josko sitä tulisi kalaa.
Nyt siellä tapahtuu jotain. Joo, alamittainen. Joo. Päästetään jatkamaan matkaa. Piru vie. Oh. Kyllä se heittokoho vaan toimittaa. Joo. Sinne meni. No, kai mäkin joudun virittelemään tommoseen heittokohoon. Perkele. Tässä on tämmönen pallo. Tänne laitetaan vettä. Ja sitten mulla on tässä tapsi, missä on perho päässä. Pintaperho. Ja se on käärittynä tähän tämmösen kepin päälle. Tän mä täytän vedellä nyt ja laitan siiman päälle. Joo, ei ollut meikäläisen heittokoho ura kovin pitkä. Heitin sen kallioon ja meni paskaksi. Kohopallo sit. Kokeillaan uistella. Heti tuli kyllä viilentä, kun ainakaan meni piiloon. Ei täällä ole ketään muita kuin me. Aivan peilityyni järviä. Kuuluu vaan verenpau. Tämän takia tänne tullaan. Kyllä jää taas niin hyviä muistoja tästäkin reissusta. Juman kautaa. Huhhuh. Joo, ei tullut kalaa nyt. Joonalla kävi se joku 35 senttinen taimen, jotain sinne päin. Ei sitten mitään muuta. Aivan hiljasta. Huomenna on sitten uusi päivä ja varmaan ollaan tässä koko huominen päivä. Se on luvannut ihan hyvää keliä. Lähdetään sitten tiistaina jatkamaan matkaa. Jos huomenna saataisiin vielä nuotiolle asti kalaa, niin olisi aika hyvä. Noin heittokohot näyttäisi olevan nyt se kova juttu täällä päin. Ei nuo lipaat ja muut vehkeet oikein tunnu maistuva. Kiva tuossa kuitenkin oli tuolla paatilla vedellä. Vaikka kala ei tullutkaan, kun oli peilityyni järviä. Aivan hiljasta. Kuului joku outo lintukin tuolta. Tai joku elukka, mikä piti semmoista ääntä. Vähän jätin miettimään, että mikä se olisi. Että pitää kyllä selvittää. Jos joku tietää, niin ilmoittakaa ihmeessä, että mikä elukka se on. Joku lintu todennäköisesti, koska se on kuulunut eri paikoista nyt jonkun tunnin ajan. Ja yksi niitä on vaan, että ei vastausta ei kuulu ikinä. Mut joo, semmoista. Semmoista tänään. Palataan huomenna. Joo. Yli se tullut. Lämpimä maanantai-aamu. Herätty. Täällä on 11 astetta ainakin lämmintä tällä hetkellä. Silloin oli 11 kun herättiin. Nyt voi olla jopa vähän lämpöisempi. Vedeltiin taas tortilla aamupalat ja aamut sufeet. Ja nyt lähdetään katsomaan, että jos saataisiin lounasta tuolta Ristijärveltä. Se on tuolla eteläpuolella tätä järveä ja sinne pitää kiipeillä vähän kallio pitkin. Vieressä menee tuo joki kautta koski, mikä tuo nyt onkaan, vesiputous. Saa sitä ihmetellä sinne samalla sitten.
Siinä on sauna. Oh. Kyllähän tämmöisessä on omaa työnsä, että tämä rupeaa lämmittää. Siinä on niinku penkki tossa kiveä vasten. Hieno järvi ainakin. Tää Ristijärvi. On kyllä. Kalaa käy pinnalla tuolla keskellä, mutta tässä on aika matalat rannat, niin tuskin pääsee. Täällähän on tilukset jollakin. Kaikkea sitä täältä erämaasta löytää. Eka on sauna ja sit on kotaa. On hienoa. Ai. Täysin hiljasta. Ristijärvi on koluttu ja nyt mennään tuommoista solaa pitkin. Tai tuo on ilmeisesti sitä Routasen kurua vielä, mikä jatkuu täällä eteläpuolella. Käydään katsomassa toi Kalaton järvi tuossa toisella puolella ja täällä alkaa olla jo aika hienoa maisemaa. Ei olekaan tämmöisiä maisemia tällä reitillä vielä satuttu kohtaamaan. Siinä se Routasen kuru menee. Harmi kun ei ole isoa kameraa mukana, mutta tärkeintä, että omalle verkkokalvoille jää nämä maisemat. Aivan uskomattomat. Pystysuoraa kalliota ja kallion sisältä tulee vettä. En tiedä onko tuolla päällä joku lampi mistä se tulee vai minkälainen homma, mutta on mahtavaa. Kalaton järvi. Jakautuu tosta kahtia. Katsotaan täältä. Taimen. Alamittainen reippaasti. Pikkunen taimen. Ei oo kyllä lähelläkään mitoissa, mutta päästetään se takaisin. Sinne lähti. Taas alamittainen, vähän pienempi kuin äsken. Päästetään takaisin uimaan. Sinne lähti. Perkelee. Taas on alamittainen. Tämmösiä 30-senttisiä kavereita täältä tulee. No, päästetään takaisin. Sinne läks. Tää oli tämmönen sokeraava aloitus. Mikä ei mene niinku... Aha. 5-6 tuntia meni kalassa ja nyt päästiin takaisin leiriin. Tehtiin tuossa äsken sapuskat ja pelailtiin vähän korttia. Sen piti ruveta paistamaan aurinkoa nyt, mutta eihän tuolla mitään näy, että sääennuste taas teki tänään.
Vaikka yllättävän hyvin tällä reissulla ne on kyllä pitänyt nyt paikkansa. Ei sieltä tullut kuin 3 kalaa. 3 taimenta, eli sitten yksikään niistä ei ollut mitoissaan, niin päästettiin ne sitten takaisin. Mutta saatiinpahan kuitenkin joku kalakokemus tosta, että ne oli mun ensimmäiset taimenet, mitä mä oon saanut Suomesta, että mä oon aikaisemmin saanut vain Norjasta taimenia. Niin oli kyllä ihan kiva saada täälläkin, koska mä en ollut tällä reissulla saanut varsinkaan vielä mitään, että ei mitään tapahtumia siiman päässä. Mä nyt tässä hengaillaan vaan jonkin aikaa ja varmaan käydään vielä illalla kalassa. Katsotaan mitä tänään vielä keksitään. Tää on vähän tämmönen lepopäivä tänään jo. Varmaan kohta mä teen jotain reittisuunnitelmia, että minnepäin me tästä lähdetään sitten huomenna. Meillähän on nyt tasan 4 kokonaista päivää ja sit lauantai on puolikas päivä aikaa palata autolle. Eli joku kiva reitti pitäisi keksiä, uusia maisemia ja kalavesiä. Ja kuitenkin sille, että pääsee sitten kätevästi sinne samalla autolle päin. Juu, ei tullut kalaa tuolla, kun käytiin vähän pyörimässä. Tässä olisi tää kuuluisa Vätsärin, mikä tää nyt on, vesiliukumäki. Jotain videoita on joskus nähnyt, kun porukka laskee tätä menemään, mutta meikäläisen eturauhastulehus ei kyllä anna periksi, että lähtisi vapaaehtoisesti kokeilemaan. Varmaan 5-6 asteesta tuo vesi virtaa tuolta yläangolta, niin ei puhettakaan, että lähtisin testaamaan. Siinä se ois se vesiliukumäki. Eikö ole hieno? Sieltä vaan laski. Ja järveen. Siinä on jopa mahdollisuus tulla tuosta toiselta tasolta. Ja järveen. Me ruvetaan tekemään kohta hirvenlihaa pannulla. Mulla on kuivattuna hirvenlihaa. Niin ajateltiin pitää semmonen tortilla-ilta ja lyödään pannulle ennallistumaan ne hirvenlihat ja paistellaan ne sitten siinä ja vietetään iltaa. Tänään on kyllä ollut hyvä päivä, vaikka pannulle asti kalaa ei saatukaan. Muhitellaan jonkin aikaa tuota lihaa tuolla vedessä, että se vähän ennallistuu siitä ja sen jälkeen me heitetään siihen öljyä ja paistetaan siihen hyvää pinta tuossa pannulle ja sitten tortillan väliin. Kyllä mahtaa olla hyvä. Oi, oi, oi. Hohoho. Olipa pehmeä. Voi saatana. No, on tää helvetin hyvä. Oi, oi. No kyllä tältä ei hymyilyt pitkään aikaan, kun on syönyt jotain. No ihan vitun hyvä. Ihan törkysen hyvää.
Hirvelihat syöty ja mahataan aina mukava mennä nukkumaan. Katsotaan huomenna sitten niitä suunnitelmia lisää, että minne mennään ja niistä sitten kerron huomenna lisää. Ei muuta kuin huomiseen. No niin. Tää päivä lähtikin käyntiin sillä, että purettiin sinne 10-11 aikoihin leiriä. Lähdettiin käppäilemään kohti noita Ylänkojärviä. Eli tarkemmin ottaen ollaan menossa kohti Hirvasjärveä ja siellä sitten lasketaan backraftit vesille. Tämän päivän tavoitteena on mennä Äälisjärvelle ja olla siellä yö. Tuulet muuttu silleen, että sen pitäisi tuulla loppu viikon ajan kaakosta, niin ne on meille otolliset, että me lähdetään tähän suuntaan. Tää on kaikin puolin järkevä homma. Äälisjärviltä sitten, oliko se Aittajärvi vai Kaitajärvi, mihin mennään sitten seuraavana, mutta kuitenkin sieltä alapuolelta kierretään takaisin sitten sinne Sollomusjärvelle. Ötökkä on puhjennut ilmaa aika hyvin, että yhtään jos ei tuule, niin näitä on sadottain tässä ympärillä. Että kai se on nyt se kesä tullut sitten tännekin. Tultiin tänne ylemmäs kävelemään, niin ei tarvi varoa noita meloja, että koko ajan hakkaa niillä puuhuja. Ei ole ötököitäkään niin paljon, täällä on helpompi kulkea. Hienot maisemat täällä kyllä on. Ei ole enää pitkä matka sinne seuraavalle järvelle. Näkee jo tuolla kaukana se. Tässä pieni tauko ja ihastellaan maisemia ja sitten jatketaan matkaa. Nyt oltais Hirvasjärvellä. Helkkari hyvä keli kyllä tuli tähän. Laitellaan paatteihin ilmat ja tavarat sisälle ja lähdetään kalaa. Paittaan Joona lähti äsken heittelemään perhoa, kun se näki tuossa kalan pintovan tuossa pinnalla. Niin lähti aika kiireellä tonne toiselle puolelle. Tästä ei pitäiskään sitten olla kuin pari kilsaa tätä järveä pitkin ja sitten muutama kilsa kävelle, niin ollaan Äälisjärvellä. Katsotaan, siellä on sitten uudet vedet ja uudet kalat ja uudet maisemat. Niin ootan kyllä innolla, että pääsen sinne. Tämähän on vanhaa maisemaa vielä, tää Hirvasjärvi, mutta mukava päästä tätäkin kyllä nyt melomaan vesiltä käsiin. On kyllä mahtava keli. Kyllä kelpaa mennä tätä järveä pitkin. Nytkin on ensimmäinen päivä, kun päästään näin paljon aurinko. Voi melkein lyödä näin lasit päähän. Ei että, kylläpä kyllä nyt ennusteet ei pitänyt paikkaansa, mutta se lupasi puolipilvistä, mutta kyllä mulle kelpaa tämmönen täysin pilvetönkin taivas. Tämmöstä kun olisi koko loppuilta vielä, niin saisi nauttia näistä Ylänkömaisemista oikein viimeisen päälle. Se nyt jää sitten se ihan kunnon Ylänkö näkemättä vielä tällä kertaa. Että Turnulle piti aluksi mennä, mutta ei nyt ollut järkevää lähteä sit sinne. Alunperinhän sen piti olla loppureissu pohjoistuulta, että me oltaisiin sitten päästy sitä Surnijärveä pitkin alaspäin kätevästi
myötätuulessa ja sitten niillä pienemmillä lammikoilla siellä Surnujärven alapuolella. Niin ei siellä tuulella olisi ollut sit enää niin paljon väliä edes. Nyt on kala. Rautu! Ai! Rautu! Oi jumalauta! Tänään syvä rautua! Rautu! ...32-senttinen rautu, meikäläisen ensimmäinen rautu. Ei oo mikään suuri möllykkä, mutta ensimmäinen kala on ensimmäinen kala. Tää paistellaan pannulla tänään. Nyt on hyvännäköiset setit. Rautua paistettuna oikein kunnolla öljyssä. Jäi. Ensivaikutelmat. Tosi lihaisa. Onko ero taimenen? Tää ei oo niin rasvainen. Tää niinku on enemmän lihaisa ja tämmönen vähän kuivempi. Maistuu ihan niinku, se on ehtaa kalaa. No maistetaanpa sitä rautua. Joo. Tämähän on hyvä. Tosi hyvä. Kylkeen vielä tämmönen aurinkoisen kelin kunniaksi korpilo, mansikka ja raparperi lonkero. Tää on ihan luksusta täällä. Keskellä ei mitään. Tää on toisaalta ei oo enää niin semmonen olo, että olisi keskellä ei mitään, kun tässä on nyt tää päivä pörännyt koko ajan tänne päin. Helikopteria ja vesitasoa. Varmaan jonkin verran väkeä täällä Äälisjärvellä ja sitten tuolla Surnujärvellä. Kyllä muuten oli hyvä. Nyt olisi eväät vedelty ja vähän aikaa huotettu ruokalepoa tuossa ja näytetty tästä kelistä. Aurinko paistaa vieläkin ihan kirkkaalta taivaalta. Ainut miinus tietysti on tää tuuli. Mutta puolensa ja puolensa ei oo ötököitä. Me lähdetään kohta kalaan ja katsotaan, jos tuolta vielä joku rautu nappaisi. Tuohon taas tuli vähän aikaa sitten paineli tätä vesitasoja porukkaa. Ensimmäistä kertaa täällä niinku vähän jopa ärsyttää, että on noita nykyajan vempaimia tuolla. Tai kun täällä haluaisi, että niitä ei kuulisi eikä näkisi ollenkaan. Niin tuntuu, että tää Surnujärvi, mikä on tuolla takana, ja sitten tää Äälisjärvi, että nämä on niinku semmoset turistikohteet täällä. Tuli myös joku kanoottiporukka vastaan tuossa. Olivat ilmeisesti roudanneet 2 Pekkaan kanootin tänne ylös. Ihan arvostettavaa toimintaa kyllä. Me menettiin aluksi, että me oltais jääty tonne Äälisjärve, onko se nyt pohjoispäätyy? Ei ihan, mutta sinne päin. Yläpäätyy kuitenkin. Todettiin sitten, että kyllä se on järkevämpi tulla vähän tänne pitemmälle, että huomenna on sitten lyhyempi matka seuraavaan paikkaan, mikä on se ylempi Kaitajärvi, jos nyt muistan oikein.
Ja siinä sitten matkalla Joona Könäs joen ylityksen kohdalla. Sillä kastui kengät ja housut ja bokserit, mutta ei onneksi käynyt mitään vakavempaa. Sehän se olisi ollut, kun semmosessa murtuu paikka, niin, tai joku nilkka pyörähtää tai jotain muuta, niin se on jo vähän vakavampi juttu sitten siinä vaiheessa. Mutta kaikki hyvin. Tultiin onko to nyt äälisselkä, kuitenkin tunturiselkää pitkin tultiin sitten tämmöisen suojasaan paikkaan ja lyötiin leirikasaan. On kyllä aika surrealistinen olo olla täällä tällä hetkellä. Että henkilökohtaisesti kyllä sydäntä lähempänä on itsellä tommoset enemmän puita. Miten se nyt sanotaan? Paikat, missä on enemmän puita niin on niinku turvallisemman tuntuisia ja lähempänä sydäntä, mutta eiköhän täällä nyt yksi yö vietetä. Jos sieltä vielä rautua tulisi. Se olisi keskiviikkoon herätty. Lämmintä päivää luvannut tällekin päivää. Tosin ei ehkä ihan yhtä aurinkoista keliä kuin eilen, mutta kelpaa meille, kunhan ei sada. Me lähdetään nyt ylittämään tonne Äälisselkää. Meillä on 5,9 kilometriä ylimmäiselle Kaitajärvelle. Mennään varmaan sen länsipäätyyn seuraavaksi yöksi. Huomenna olisi sitten tarkoitus siitä mennä keskimmäiselle Kaitajärvelle ja siitä sitten jatkuu matka kohti sitä Sollomusjärveä. Tarkoitus oli alun perin, että lähdetään tonne melomaan tätä Äälisjärveä alaspäin, mutta tuossa tuulee sen verran, että ei vihti lähteä tuohon selälle. Tuossa on iso selkä ihan vieressä, niin me pelataan varman päälle ja vedetään tuolta ylältä. Näkeepähän siinä samalla sitten maisemia vähän tonne eri suuntaankin. Että nyt on nähnyt tätä Ylänköä, niin kohta nähdään Ylängöltä Alanko. Varmaan ihan hienon näköinen sekin sitten. Tää on ollut hyvä reissu kyllä, kun tässä on paljon tullut vaihtelevuutta näihin maisemiin. Ei ole ollut mitään yhtä tai kahta samaa, vaan koko ajan vaihtuu joku juttu. Onko kevyempi? Ei niin paljon ääniä ainakaan mennyt. Tää on tarvinnut huutaa. Nyt oltais täällä Äälisellä päällä. Ollaan tultu jo varmaan noin 4 kilsaa, varmaan vähän päälle 4 kilsaa. Ollaan tultu ja hienosti näkyy tuo iso Rovijärvi tuossa vieressä. Meidän Kohdejärvi, eli ylimmäinen Aittajärvi, näkyykin jo tässä. Että ei se mikään Kaitajärvi ollut, vaan se on Aittajärvi. Oli kyllä hyvä lähteä pois sieltä Äälisjärveltä, kun siinä alkoi taas olla vähän liikaa trafiikkia. Että meidän leiri yli niin ajoi vesitaso. Ihan niin kuin kirjaimellisesti yli, että en ole ikinä nähnyt niin lentävää lentokonetta, en ole nähnyt niin läheltä. Vähän liian tommonen turistipaikka meikäläisen makuun. Täällä ihailla maisemia jonkin aikaa. Aika kovasti tuo tuuli käy tähän jo. Kohta painellaan alaspäin tunturirinnettä kohti tuota ylimmästä Aittajärveä. Siinä se olisi keskimmäinen Aittajärvi. Mentiin siitä ylimmäisen Aittajärven ohi aiemmin ja heiteltiin siinä jonkin aikaa. Kyllä siinä oli pintakäyntiä, mutta ei napannut.
napannut vielä. Nyt tultiin tänne. Tää on melkoista Mordoria. Me ollaan etitty telttapaikkaa jonkin aikaa. Pelkkää kivikenttää ja kaikki kohdat, missä voisi olla telttapaikka, niin nekin on niin epätasaisia, että hankalaksi vetää kyllä. Me käydään katsoa tuolta järven toiselta puolelta. Ei toiselta puolelta, kun Lahden toiselta puolelta, jos sieltä löytyisi parempi paikka. Siellä alkaa vähän tommonen tiheämpi mäntymetsä, niin jos sieltä löytyisi meille hyvät paikat. Siinä olisi meidän leiri. Huono leiri kyllä tällä reissulla. Ei vähän mitään, ei täältä oikein mennä löytyä mitään hyviä paikkoja. Poron paskan päälle teltta ja kaikki kamat tässä ihan levälle, että ei ole kyllä kovin häävi. Mutta järvi on täysin tyyntynyt, niin me lähdetään varmaan kalaan nyt. Vedettiin tuossa vähän karkkia ja patukkaa. Sokerit ylös ja kalaa. Joo, katsotaan jos tästä saisi iltapalaa. Huhupuheita kuultiin, että tämä olisi Harrijärvi. Ja aika vähän kalastettu verrattuna noihin muihin järviin, missä käy enemmän porukkaa. Niin katsotaan pitääkö se paikkansa. Meidän tuurillahan täältä ei tule mitään. On kyllä hiljasta. Ei merkkiäkään kalasta. Se lupasi tälle illalle, että olisi pitänyt olla aurinkoista, mutta kyllä tämä mun silmä näyttää aika pilviseltä. Täällä on myös tosi karut nämä rannat. Joka puolella on tätä kivikkoa. Kunnon Mordoria. En tiedä mikä tässä on, että nämä kalat on näin oikeasti saatavia täällä. Onhan tää hienot maisemat, niin kelpaa kalastella. Onhan tää aina mukavaa touhua muuten, mutta varsinkin kun semmoisia huhupuheita kuuli tosiaan, että harjusta täällä olisi, niin jättää vähän kylmäksi kyllä nyt ehkä. Pitää lähteä takaisin leiriin tekemään iltapalaa, jos tää nyt ei tästä pikkuhiljaa ala muuttumaan. Ne vielä liian kovia. Joo, kello lähenee puolta yötä, niin tehdään iltaruokaa ja painellaan nukkumaan. Turhan tässä enää mitään kikkailemaan, että tuossa loppu pintasyöntikin kokonaan, kun tuli niin viileät kelit, että katsoin äsken niin 4 astetta lämmintä, niin ei ole kovin hävitä lämpötilat tällä hetkellä. Huomenna pitäisi tuosta sitten soutaa järven yli ja siellä on sitten semmonen järvi kuin, oliko se Tekojärvi? Keinojärvi. Mennään sinne ja soudellaan siitä kanssa yli noilla paatelleen. Jos sieltä sitten vaikka se kala nappaisi, mutta se jää nähtäväksi. Oleaan torstai-aamuun herätty. Tuuli ei ole enää meille suotuinen, sillä se muuttui nyt pohjoistuuleksi. Se oli luvannut koko loppuviikoksi tätä itäkoillistuulta meille, mutta tämmöistä tää on. Onneksi ei kyllä tuule niinku itessä, että tuohon on ihan tyyni tuo koko järvi. Vedeltiin tuossa aamupalat äsken ja
Näiteltiin kamat äkkiä kasaan ja paatit täyteen ilmaa. Ja kohta taas uudelle etapille. Tänään olisi tavoitteena mennä Kantapääjärvelle. Sinne on joku noin 9 kilsaa melomisineen ja kävelemisineen. Tuolla pitäisi olla tuolla Keinojärven toisessa päädyssä, niin sieltä pitäisi lähteä joku polku. Mä vähän epäilen, että se on tuo Mönkiä polku tai Mönkiä ura, koska se menee tonne Sollomusjärven autiotuvalle asti ja sieltä myös tonne Semekurtan poroerotteluaidalle. Niin se voi hyvinkin olla mahdollista, että siinä on niinku huoltoura, mikä jatkuu sieltä autiotuvalta vielä tonne. Mutta muuta ihan oivallinen melontakeli. Lähdetäänpä jatkamaan matkaa. No niin, laitettiin uistimet vetoa, jossa tästä tulisi se harri, mitä vähän kyllä epäilin. Onhan tossa vielä tuo Keinojärvi sitten vieressä. Ja sieltä vielä on sääntö sitten tullut. Tuntuu, että täällä on jopa erämaisempaa kuin siellä Äälisjärvellä, kun täällä ei ole ihmisestä tietoakaan. Äälisjärvellä koko ajan kuuluu joku lentokoneen ääni tai helikopterin ääni. Täällä pystyisi kyllä tekemään ihan oman reissunsa. Pelkkiä järviä oikeastaan täällä Surnijärven alapuolella ja länsipuolella. Meillä on enää vain tää ja huominen päivän aikaa. Lauantaina pitää mennä takaisin viimeistään autolle, niin enää ei voi ruveta kikkailemaan, vaan pitää lähteä pikkuhiljaa siirtymään sinne autolle päin. Sen takia me valittiinkin seuraavaksi kohteeksi Kantapääjärvi, mikä muuten sekin on legendan mukaan hyvä harrijärvi, mutta musta vähän tuntuu, että meikäläisten kohdalla ei noin legendat ja huhupuheet kyllä toimi. Joko on vika järvissä tai kalastajissa, mä veikkaan, että molemmissa. Keinojärvi. Tää on kyllä kiva muotoinen järvi, katsotaan tuleeko tästä kalaa. Tässä ainakin kävi pinnalla jo heti pari kalaa, kun laskettiin näitä paatteja. Herkkarimoinen määrä ötökkää nimittäin tässä. Nyt rantauduttiin tähän Keinojärven länsipäätyyn ja me lähdetään nyt navigoimaan kohti sitä Mönkiä uraa tai polkua. Katsotaan mennäänkö tänään sinne Kantapääjärvelle asti vai jäähänkö Suolisjärvelle, että katsotaan miten nopeasti matka taittuu. Pitää vähän summailla sitten noita matkoja sitten siellä Suolispäällä. Siellä varmaan ainakin vasta ruokatauko, että nyt vedettiin patukat ja lähdetään paahtamaan. Saavuttiin äsken tähän Sollomusjärven, eikö mikä tää oli? Saavuttiin äsken tähän Suolisjärven pohjoispäätyyn. Tässä on tämmönen paikka kuin Järvenpää. Mä en tiedä mikä paikka tuo on, että onko tuossa ollut jonkun porotilukset tai jotain. Joskus. Tässä on tämmönen kiva nuotiopaikka. Me tehdään tässä
ruuat. Ja kyllä se oli se polku mönkiä uraa osittain ja muuten hyvin tallettua polkua, että kunnon baana. Siinä pääsi menemään, katsottiin mentiin noin 4 kilometriä tunnissa. Ja se ei meillä kauan mennytkään, että me tultiin sieltä tähän. Tässä on lounastauko ja sitten jatketaan matkaa kohti Kantapääjärveä. Siinä matkallakin oli aika hienosti vaihtu maisemat. Välillä oli ihan kivikkoista seutua ja sitten taas välillä semmoista mäntykangasta ja jopa hiekkarantaa. Että olisi voinut pitää semmoisen rantaloman siellä. Mutta me ruvetaan vaan tämän tässä nyt joskus nopeat pöperit, ennen kuin jatketaan matkaa. Nyt on kyllä eniten noita örkkejä koko reissun aikana, että ei toi syöminenkään kyllä mikään nautinto nyt ollut niinku kuvasta näkyy. näitä on tuhansia tässä. Kyllä oltais pulassa ilman myrkkyä ja tätä verkkoa. Kantapääjärvelle saavuttu ja leiri pykätty pystyyn. Pisti kyllä ihan todella mahtavan kelin tälleen viimeiseksi illaksi. Päätettiin tuossa vähän aikaa sitten, että huomenna soudellaan tuosta autolle päin, että ollaan niin lähellä jo autoa, että sama se on mennä sitten autolle. Että kalaakaan ei ole syönyt ja ei jaksaisi enää syödä noita pussiruokiakaan näin lähellä autoa. Tää on aina vähän tää sama vitsaus, että tarpeeksi lähelle kun mennään autoon, niin tämmöisellä pidemmällä reissulla, niin tekee sitten mieli palata takaisin sinne, mistä on lähtenytkin. Me kuitenkin kokeillaan tässä vielä kalastella vielä tämä ilta ja nauttia tästä hyvästä kelistä, että ei näyttäisi olevan yhtään pilviä tuolla tulossa tälle päivään enää tai iltaan auringon eteen. Mikä se on mahtavempaa kuin olla tämmöisissä maisemissa reissun viimeiset päivät, tunnit. Katsotaan, jos tulisi kalaa. Yksi harri kävi kiinni tossa. Pääsi irti, kun olin nostamassa sitä tuohon haaviin. Oli kyllä alamittainen reippaasti, että ei sitä olisi voinut ottaa muutenkaan. Hieno keli kalastaa, mutta vähän tuulee. Ei se nyt toisaalta haittaa, kun mä lilluttelen tätä tuulta pitkin. Ja heittelen tässä samalla, mutta Joonalla on kalaa tuolla. Mikähän siellä oisko harri? Hauki! Joo.
Hauki perkele. No, otetaan hauki ruokakalaksi. Sehän on aika hyvän kokoinen hauki. Tultiin tekemään toi haukin sapuskaksi tässä. Se nyt näyttäisi olevan meidän viimeinen fiesta täällä. Tässä oli kelopuuta tässä vieressä ja mä kävin äsken hakemaan tuosta jonkin matkan päästä vähän lisää äsken. Tehdään tervastuleet ja paistellaan haukipannulla. Mä laitoin siihen äsken chicken fajita, sitä tortilla-leivitysmaustetta. Se on aika hyvää hauenkaa. Mä oon testannut sitä siellä Caldoivissa kerran aikaisemmin. Sitä siihen ja pannulla oikein rapiaksi sitruunat päälle, niin kyllä kelpaa. Aurinkokin alkaa menemään pilveen, että jostain ilmestyi tuommoinen järkelemäinen pilvi, että sinne meni se meidän yötön yö viimeisenä iltana. Taas perjantai-aamu herätty. Sateiseen perjantai-aamuun. Herättiin siinä aamulla ja ruvettiin laittaa aamupalaa. Rupesi satamaan oikein olaan takaa. Ja piti olla aurinkoinen aamu, mutta tämähän on ihan pilvinen keli. Vielä täällä näkyy vähän sinistä ja valosampaa läikkää. Aika tämmönen sateisen näköinen päivä tulossa. Ja siitä vaan nopeasti sitten kamat kasaan ja meloma. Ei siinä auta muu. Tässä kastutaan kuitenkin. Kuitenkin tänään kertaa tälleen sataa. Nyt on tämmönen hetki, että tulee tämmöistä pientä tihkua, mutta eiköhän se kohta alaa taas satamaan. Me vedetään tän Kantapääjärven läpi tästä nyt. On todella tyyni keli. Toiseen päätyyn siellä on venetie, niin me raahataan siitä sitten paatit tonne toiselle puolelle. Eilen oli kyllä todella mukava ilta siinä. Istua tulistellen ja syöden sitä leivitettyä haukea ja ihmetellen vaan hiljaisuutta. Kyllä tää on niin hieno paikka. Täältä rako löytyy. Rako löytyy. Kyllä mä luulen, että mäkin pääsen. Melkoinen rako. Joo. No mä luulen, että tästä on kanootillakin menty. Ja sitten sataa. Ahtaasta kohdasta läpi päästy just niin alkaa sataa. Häh?
Tässä on tämmönen pikkunen lampi, me pitää vetää tonne toiseen päätyyn. Siitä on lyhyt ylitys, niin siinä on sitten Sollomusjärvi. Oli rankkaa kyllä kantaa tuo paatti, kun siellä on sisällä kaikkea kamaa. No niin, nyt sitä olta Sollomusjärvelle. Ei ole enää kuin kullin luikaus tuosta. Mennään vähän kapeammasta kohdasta tuon selän yli. Ja sitten ylitys Sollomuslompololle. Ja siellä onkin sitten se sama paikka, mistä me lähdettiin liikkeelle 9 päivää sitten. Tää on mennyt suht joutuisasti tämän päivän matka. Että tunti mennyt. Reilu tunti. Rokkipauha. Vähän tuulisempaa tässä Sollomusjärvellä. Tuulee luoteesta, niin se kerkeää vähän jo nostottaa aaltoa tähän. Ei tää vielä mitään. Kivasti hytkyttää. Itse asiassa todella suurta sivuttaisaaltoa tulee tässä nyt, että me mennään vähän tonne alemmas kyllä nyt. Mennään kapeammasta kohdasta yli. Nyt on niinku semmonen aalto, että mäkään en oo tämmöisessä mennyt. Varsinkaan sivuttain. Tää kyllä hytkyttää jo ihan kunnolla. Eikä olla edes keskellä. Selkää. Mitä aaltoa. On kyllä ihan kuin jossain merellä olisi. Ei saakeli. Kohta ollaan vastarannalla. Se olisi siinä. Täällä sitä oltais. Sollomuslompololla. Täältä kaikki alkoi ja tänne kaikki myös päättyy. Ei tuule täällä. Siitä saatiin ainakin Sollomusjärveltä vielä pienet jännityksen tunteet tähänkin päivään. Mukava lähtöpäivänäkin vielä saada tommonen muisto, minkä varmasti muistan. On tää kyllä vaan niin hieno paikka tää Vätsäri, että pakko tänne on varmaan vielä tulla takaisin. Sitten seuraavalla kerralla taas eri reitti. Mä luulen, että tää video alkaa olemaan pikkuhiljaa tässä. Tää on kyllä ollut uskomaton reissu, että ollaan saatu hienoja kaloja, mittataimen. Meikäläinen sai ensimmäisen raudun, uskomattomia maisemia ja päästy meloamaan hienoja reittejä. Tää on ollut kyllä todella siisti kokemus ja avautui tää paikka ihan uudella tavalla meikäläiselle. Että kyllä se niinku muistoissa tää pysyy tää paikka. Vaikka täältä lähtee, niin siellä se on ja pysyy. Kiitos jos katsoit videon tänne asti ja laita kanava ihmeessä tilaukseen. Ja tätä mun videon tekemisen iloa sanomaan vaikka kavereille, jos tykkäät mun kontsasta. Nähdään sitten taas seuraavassa reissussa. Tää oli nyt tässä. Morjes!